Istutustyö on tavallaan semmoista ennakoivaa työtä. Eli kun olet saanut taimen maahan, niin lähdet etenemään ja katsot seuraavan mättään, mihinkä taimen voi istuttaa. Siirtymäisen aikana lataat putken, lähestyt mätästä. Työergonomian kannalta, jos rasitusta jaetaan kehon molemmille osille, niin käytä kahdella ottimella olevata pottiputkea. Paina putki mättäänseen, aukaise leuvat, nosta putki ylös, laukaise leuvat kiinni ja tiivistä kahdella molemmilla jaloilla taimi mättään päälle. Näin ollen tiivistyksen aikana, kun käytät molempia jalkoja, rasitus siirtyy samalla myöskin molemmille jaloille. Ammattimetsurit istuttaa taimia noin 1600 tainta keskimäärin päivässä. Maanomistajalle hyvä saavutus 500-700 tainta päivässä. Opettele se oma työrytmi. Katso istutettava kohde, lataa putki, paina putki mättääseen, laukaise leuvat tiivistä ja kun lähdet siirtymään, niin lataat putken taas uudelleen. Tyhjät taimilaatikot periaatteessa voi jättää mettään. Hyvä tapa on esimerkiksi litistää nämä tyhjät laatikot ja latoa ne päällekkäin ja laittaa vaikka iso kivi päälle, koska tämä materiaali on biohajoavaa, eli ne hajoaa muutamassa vuodessa auringonvalos täysin näkymättömiin. Toki mitään haittaa ei ole, vaikka ne toisi sieltä istuttamisen jälkeen nämä tyhjät laatikot poiskin.